laadukasta ja vaikuttavaa mediakasvatusta. Kiitos siitä, että pääsin tähän teemaan laittamaan korteni kekoon. Eli tässä on nyt tämmöinen nopea käsitteellisempi katsaus tähän teemaan. Mä en niinkään ota esimerkkejä mediakasvatuksesta, ehkä vähän sen ulkopuolelta, ja sitten toivottavasti saatte muutaman konkreettisen välineen, mitä nyt sitten linjauksista eteenpäin. Eli mun nimi on tosiaan Juuso Repo, ja on taas 3 vuotta toiminut vaikuttavuusasiantuntijana sitä ennen lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyvissä kehittämistoimissa. Erityisesti MLL:ssä olin noin 10 vuotta, vastasin siellä mediakasvatustoiminnasta. Tällä hetkellä teen väitöskirjaa Turun yliopistolla ja sitten on osa-aikaisesti tässä vaikuttava yrityksessä mukana. Vaikuttava yritys pyrkii auttaa toimijoita osoittamaan omia vaikutuksiaan, yhteiskunnallisia vaikutuksia. Me tehdään paljon tämmöisiä maksuttomiakin työkaluja, videoita, muuta aineistoa ja sitten hankkeita eri toimijoiden kanssa. Asiakkaina on järjestöjä, mutta myös rahoittajia ja yrityksiä. Ensin siitä laadusta ja sen arvioinnista, niin tässä kun mietittiin, että mikä olisi fokus tässä puheenvuorossa, niin aika usein lähdetään arvioinnissa ja vaikuttavuudessa siitä, että mitä se rahoittaja haluaa ja mitä sinne pitäisi tehdä. Ja se on tämä ensimmäinen funktio, tilivelvollisuus. Mutta nyt se, mihin enemmän tarvittaisiin apua ja tukea, on se, että miten aidosti siitä vaikuttavuuden tai laadun arvioimisesta olisi hyötyä sen toiminnan kehittämiselle ja jopa johtamiselle. Ja sitten 3. funktio on tämmöinen tutkimuksellinen, mistä tässä nyt ei niinkään puhuta, joka on pelkästään se ymmärtäminen ilman tavallaan tämmöistä soveltavaa funktiota. Nämä on Veduming-funktiot. Ja kun puhutaan kehittämisestä, niin aina tarvitaan joku systemaattinen prosessi, jossa sitä tietoa kerätään ja hyödynnetään näin. Nämä on tosi yksinkertaisia juttuja, mutta usein nämä 2 asiaa unohtuu ja raportointia tehdään, kun kausi on lopussa ja rahoittajille pitää jotain tehdä. Eli miten saataisiin näitä asioita vaan enemmän sinne toiminnan kehittämiseen ja johtamiseen? No, lähtökohta on se, että laatu on vaatimusten mukaisuutta. Eli täytyy olla jonkinnäköinen arvopohja, jonkinnäköiset yleiset tavoitteet tai kriteerit, toimintaperiaatteet, josta sitä lähdetään rakentamaan. Ja tässähän meillä on nyt ansiokkaat mediakasvatuslinjaukset, joissa tuommoinen kohtalaisen lyhyt teksti laadukkaasta mediakasvatusta, mutta kun siitä poimii, niin siitä löytyy ainakin 12 erilaista asiaa, eikä ihan pientä asiaa, mistä voidaan katsoa, että minkälainen mediakasvatus on laadukasta. Ja tämä luettelo ei hirveästi anna työkaluja niin kuin teille toimijoille siitä, että jos lähdette miettimään, että no, onko tämä meidän toiminta laadukasta tai miten me voitaisiin sitä arvioida. Mutta periaatteessa tuossa pitäisi olla ne lähtökohdat, mistä sitten ainakin valita ja mitä soveltaa sitten oman toiminnan tai oman organisaation käsityksiin siitä, mikä toiminta on laadukasta. Mutta se, että miten näitä sitten saataisiin täsmennettyä, niin ehkä paras esimerkki tulee varhaiskasvatuksen laadusta Suomessa. Eli tuossa 5 vuotta sitten, kun varhaiskasvatuksen laki uudistui, lähdettiin tekemään sitä, että minkälainen varhaiskasvatus on laadukasta. Ja ette usko, mutta tuollaisen otsikon omaava dokumentti on nyt bestseller tuolla karvissa ja varhaiskasvatusalalla. Eikö sitä ole ladattu ja luettu tosi paljon, koska siinä on ensimmäisen kerran tutkimusperusteisesti sekä luotu viitekeys että sitten luotu indikaattorit sille, että mikä on laadukasta varhaiskasvatusta. Ja tämmöiselle jäsentämiselle on tarvetta varmasti alalla kuin alalla. Näitä on tehty jossain määrin nuorisotyössä, mutta mediakasvatuksessa en ole itse törmännyt vielä. Ja tässä siis lyhyesti lähdetään semmoisesta kehittävän arvioinnin viitekehyksestä, josta kohta mainitsen, ja sitten luodaan laadulle indikaattoreita. Ja tässä dokumentissa myös jäsennetään hyvin se, että mikä on ikään kuin kansallisten tahojen rooli, paikallisten tahojen rooli ja sitten pedagoginen toiminnan taso, missä ne arvot sitten ja laatu sitten käytännössä toteutuu, niin sen rooli. Että vaikka luodaan vaatimuksia, niin kyseessä on kuitenkin prosessi, joka
jossa se määrittyy se, mikä on tärkeää ja laadukasta, niin sitten siellä kontekstissa. Yksi konkreettinen esimerkki tästä yksi työkalu, mitä tässäkin varhaiskasvatustyössä on käytetty, on tällainen, miten pilkotaan tavoitetila mittareiksi. Simppeli juttu, mutta tosi koeteltu ja hyödyllinen. Eli kun teillä on joku laaja tavoite, vaikka että mediakasvatus leviää, mediakasvatuksen käytännössä leviää yli toimialarajojen, tai joku muu, yleensä nämä tavoitteet on aika laveita, niin lähdetään pilkkoon sitä indikaattoria, mitkä on sitä tavoitetilaa kuvaavia asioita, jotka indikoivat, että jos ne toteutuu, niin sitten tavoitetilakin edistyy. Sen jälkeen määritellään kriteerejä, tunnuslukuja, määreitä tai lauseita niille indikaattoreille. Ja vasta sitten päästään miettimään niitä mittareita. Eli aika usein lähdetään ensiksi siitä, että no meidän pitäisi mitata ja meillä olisi nämä mittarit ja mitä mitattaisiin. Mutta tämä pohjatyö, niin kuin käsitteellinen jäsentäminen ja siinä niin kuin tutkimuksen tai muun tiedon hyödyntäminen, niin on se, mikä usein puuttuu. Eli ihan simppeli esimerkki, me tehtiin Mannerheimin lastensuojeluliitossa paikallisyytyksen toimintaedellytykselle ohjaamiselle tällaiset indikaattorit, niitä tuli 5, joista yksi oli hallituksen toiminta. Ja jo tässä kohtaa, kun nämä jäsennettiin, niin tuli palaute aluetyöntekijöiltä, uusilta työntekijöiltä, että hei, nämä 5 asiaa, nämäkö on ne, mitä mun pitää työssäni tehdä. Eli pystyy tämmöinen laadun jäsentäminen ohjaa sitä tekemistä myös työntekijöiden tasolla. No sitten lähdetään miettimään, että no jos se yhdistyksen toimiva hallitus, niin mitä se käytännössä tarkoittaa, mitkä ne on ne kriteerit, mitkä me voitaisiin niin konkreettisemmin todentaa, että toteutuuko se siellä yhdistyksessä vai ei, jos MLS on 500 yhdistystä. Ja sitten sen jälkeen voidaan miettiä, että no miten me saadaan tietoa näistä kriteereistä ja sitä kautta todentaa ainakin kehittämiskohteita, parhaimmillaan myös sitten vaikutuksia. Eli näin voidaan siis lähteä työstämään eteenpäin sitä laatua sieltä ylätasolta alemmaksi, mutta siinä pitää muistaa ja kannattaa hyödyntää tämmöistä kehittävän arvioinnin viitekehystä, että tietenkään sieltä ylhäältä ei aseteta lopullisia vaatimuksia, vaan just ikään kuin sitä kehikkoa, että mitä sitä asiaa katsotaan. Ja sitten ihan samalla tavalla kuin nuorisotyössä, jos olette Anu Gretzelin juttuja kuunnellut, niin laatu määrittyy siellä vuorovaikutuksen nuorten kanssa, niin samalla tavalla voi ajatella muussakin kasvatuksessa, että osallisuus, kontekstisensitiivisyys ja monimenetelmäisyys, niin tämmöiset lähestymistavat varmistaa sen, että ette niin kuin lyö niitä mittareita lukkoon tai lähde niin kuin ylhäältä alaspäin määrittää sitä, että mikä on laadukasta. Ja tässä on myös tämä tulevaisuussuuntautuneisuus, eli se arvioinnin tarkoitus on se kehittäminen. Ja tämä on itse asiassa usein, mitä rahoittajatkin teiltä toivoo, että vaikka te ajatellaan, että ne haluaa teiltä lukuja tai näyttöä, niin usein fiksummat rahoittajat jo kysyy, että no miten te olette hyödyntänyt tätä teidän keräämää tietoa. Eli se pitäisi pystyä näyttämään, kun te kerätte tietoa teidän toiminnasta, niin miten sitä on hyödynnetty ja miten se on vaikuttanut teidän toiminnan kehittämiseen. Yes. Ja sitten vaikuttavuudesta lyhyesti. Kysymys on siis, nyt käännetään katse siihen, että millainen muutos halutaan tuottaa. Ja ytimenä siinä on tavoitteellisuus ja muutosketjujen ja niiden takana olevien mekanismien ymmärtäminen. Eli esimerkiksi, jos taas ajatellaan sitä omaa toimintaa, siinä on iso vaikuttavuustavoite ja sitten on olemassa joukko tekoja, tehdään materiaalia, tehdään koulutuksia. Mutta siihen väliin pitäisi löytää ne muutokset, että mitä ne on ne pienemmät asiat, mitä ne teot saa aikaan, jotka edistää sitä tavoitetta. Ja tällainen karttatyöskentely mahdollistaa myös sen, että voitte miettiä, että muutoksia eri kohderyhmissä, teillä voi olla eri sidosryhmiä tai yhteistyötoimijoita, jotka mahtuu tähän samalle kartalle, jolloin te jäsennätte sen oman toiminnan suhteessa muuhun toimintaan. Eli puhutaan tämmöisestä vaikuttavuuden ekosysteemistä. Tai sitten voidaan tehdä tällä vaikuttavuusketjulla, mikä on niin kuin ehkä perinteisempi malli. Tässä meidän kuvassa korostetaan sitä, että on tärkeää nostaa se oma toiminta, sen kytkentä tänne yhteiskunnalle tasolle. Että se tarve siihen toimintaan täytyy nostaa ajankohtaisesti yhteiskunnasta, ja sitten kun puhutaan vaikuttavuudesta, niin se ei riitä, että se on
muutokset siellä omassa toiminnassa, vaan ne tavoitteet täytyy olla sinne, nousta sinne yhteiskunnalle tasolle takaisin. Ja tämä voidaan myös, tätä ketjua voidaan käyttää myös mittareiden jäsentämiseen, että mietitään erikseen. Usein on niin, että teoille ja tuotoksille löytyy kyllä mittareita, mutta sitten näille muutoksille vähemmän. Ja sitten jos laadun sijoittaa tähän kuvaan, niin laatu voidaan jakaa rakenne- ja prosessitekijöihin, niin se on ikään kuin edellytys sille, että jos ne teot ja tuotokset on laadukkaita, niin sitten tapahtuu näitä muutoksia ja sitä voidaan hyödyntää seurannassa ja arvioinnissa. No sitten on tämä meidän testi, mihin mä laitoin tuohon chattiin semmoisen linkin, että me saadaan nyt, jos teette tämän testin, kestää ehkä muutaman minsan, niin saadaan tämmöinen mediakasvatuksesta oma raportti, että millä portaalla organisaatiot suunnilleen on. Siinä ei arvioi teitä itseänne, vaan omaa organisaatiota, ja tämä vaikuttavuuksen tekeminen tai kehittäminen on tällaista askel kerrallaan etenemistä, niin voidaan jäsentää, että missä kohtaa suunnilleen mennään. Eli noihin neljään portaaseen voidaan asia jäsentää. Sitten vielä muutama esimerkki siitä, että miten sitten tätä, kun on tehty tiedonkeruuta, niin miten sitä voidaan viedä tuonne toiminnan kehittämiseen. Eli nyt ensiksi tästä meidän Turun yliopiston projektista. Tässä niin kuin aika monessa muussakin, missä mä olen ollut mukana, niin yksi johtava periaate on ollut se, että yritetään viedä se tieto takaisin sinne, mistä se on kerätty. Eli aina kun vaivataan jotain ihmisiä tai jotain yhteisöjä, niin yritetään antaa se tieto sinne takaisin. Ja tässä me on etäopetuksen aikana 10. päivässä kerättiin tosi laaja aineisto, ja koulut sai heti seuraavana päivänä, kun se 10 päivän aineistokerro oli loppu, niin omat tulokset tällaisella vuorovaikutteisella työkalulla. Ja koulut pystyivät hyödyntämään sitä heti silloin keväällä, että mitä meidän oppilaalle kuuluu ja miten näin. Ja tämmöinen tietysti, jos tällaista pystytään tekemään, niin se myös tietysti motivoi sen tiedon keräämiseen. Toinen vähän samaan tyyliin oli tämmöinen rahoittajan toteuttama arviointi, jos te halusi tietää näistä avoimista kohtaamispaikoista, joita toteuttaa valtavan määrällisen järjestöjä, että mikä on niiden laatu ja tila ja vaikutukset, hyödyt. Me tehtiin tämä niin, että me kyllä toteutettiin ne kyselyt, mitä pyydettiin, mutta sen lisäksi me toteutettiin tänne työkalu, missä ne järjestöt sai omat tietonsa ja nämä eri kyselyt yhdistettynä, jolloin ne järjestöt pystyy peilaamaan sitä omaa tilannettaan, koska kun sä viet sen tiedon sen takaisin, niin usein ne tulkinnat on hyvin erilaisia siellä toimijoiden kentällä kuin sitten siellä rahoittajan puolella. Eli tässä esimerkki tämmöisestä niin kuin rahoittajan tai valtakunnallisen koordinoijan ja sitten toimijoiden yhteistyössä. Järjestöt saa ekan kerran myös tämmöisiä arviointityökaluja, mitä niillä ei ole aikaisemmin ollut, ja sitten ne pystyy jatkaa tämän homman käyttöön myös myöhemmin. Ja paperikysely osoittautui yllättävän suosituksi, kun se oli helppo skannata ja saada dataksi mukaan. Ja kolmas esimerkki on sitten, kun puhuin tästä vaikuttavuuskartasta, niin yhden organisaation kanssa tehtiin nämä vaikuttavuustavoite yhteinen ja muutostavoitteet, siinä on erilaisia toimintoja, ja saatiin nämä yhteiseen sillä tavalla, että pystyttiin luomaan yhteisiä palautekysymyksiä tai kysymyksiä, jotka mittaa näitä muutostavoitteita, ja sen jälkeen automatisoimaan sitä tiedonkeruuta ja sitten toisaalta myös samaa tietoa yksittäisen tapahtuman liittyen. Usein tavallaan sitä arviointia tai tiedonkeruuta tehdään niin kuin massana, ja sitten on joku kokonaiskönttä, mistä kerrotaan, että 80% tykkää meistä tai on hyödyntänyt tätä. Mutta sitten kun se tieto pystytään kiinnittämään yksittäisiin tapahtumiin, projekteihin, tekemisiin, niin silloin se on niin kuin saman tien hyödyllistä kehitettävää. Eli voidaan katsoa, että jos tehdään jotain muutoksia toiminnassa, niin muuttuuko ne asiat myös. Eli yhteenvetona ensiksi pohjatyö, joko se on sitten laatukriteerien työstämistä tai muutostavoitteiden työstämistä tai mallinnusta. Sen jälkeen kerätään tietoa vain siihen asiaan, mihin sitä on käyttöä. Eli tämä pohjatyö ohjaa sitä tiedonkeruuta, se vähentää teidän tiedonkeräämistä eikä lisää sitä. Ja sen jälkeen muistatte palauttaa sen tiedon tavalla tai toisella sinne kentälle, tulkitette sitä yhdessä kohderyhmien kanssa.
yritetään ottaa tieto nopeasti käyttöön ja yhdistää eri tietolähteitä. Tähän tarvitaan vähän digia. Ja sitten ennen kaikkea rakennetaan erilaisia vertailuasetelmia, että pelkästään se 80% sitä tai joku asia, laadullinen asia, niin ei riitä. Eli ennen, nyt, me, muut, alue, koko maa. Ja tässä toimii erittäin hyvin tällainen erinäinen yhteistyö, että toimijoita mediakasvatuksessa on todella paljon, niin jos lähdetään miettimään sitä laatua ja vaikuttavuuden arviointia, niin on aikamoinen reppu selkään jokaiselle toimijalle erikseen. Siinä lyhyet vinkit. Tässä vielä me yritetään tosiaan, Saila on mun yhtiökumppani, yritetään yksinkertaistaa, tehdä helpoksi ja lähestyttäväksi näitä asioita, niin meillä on tällainen vaikuttavuus minuutissa video, mikä voitte vilkaista jos saatte tämän materiaalin varmaankin käyttöön. Löytyy myös meidän verkkosivuilta. Ihan viimeiseksi, niin lukuvinkki ystävältäni Norjasta kasvatuksen mittaroinnista. Muistan siitä, että vaikka puhutaan mittareista, kun puhutaan vaikuttavuudesta, niin kasvatus on asia, joka ei tietenkään tyhjene siihen, eikä pitäisi suostua kaikkea mittaamaan ja mitattavaksi saattamaan, että ne ohjaa liikaa. Eli enemmän ehkä meillä lähestymistapa on tämmöinen vaikuttavuusajattelu, että näitä käsitteellisiä keinoja ja näitä malleja, mitä lyhyesti esittelin, niin käytetään siihen, että pyritään suuntaamaan katse siihen, että hei, mitä me saadaan aikaiseksi, mikä meille on tärkeää, mitä me voitaisiin tehdä tämä paremmin. Eli tavallaan kysymys on nimenomaan silloin tiedon toiminnan kehittämisestä ja johtamista, ei niinkään tutkimuksista tai jonkun osoittamisesta, että onko tämä vaikuttavaa vai ei. Okei, sitten alkaisi olla valmista, eli nyt voit ottaa kysymyksiä ja tosiaan jos löydättäisiin linkin tuosta chatista, niin olisi mahtavaa, jos käytte tekemässä vaikuttavuuden kypsyystestin. Ei.